No niin. Eränkäyntiin liittyvää. Riistasta sitä pystyy hyödyntämään muutenkin kuin pelkästään ravintona. Tietysti turkiksi semmosia. Turkiksi en ole ikinä ottanut talteen, mutta esimerkiksi mä oon tätä kerran tehnyt ennenkin. Tuossa meillä on tommosessa kulhossa niin valkohäntäpeuran talia. Se on lihamyllystä ajettu läpi. Vähän se solukkorakenne rikki kaikki ja veden kanssa keitän sen talin tossa niin sanotusti, että se irtoo se rasva siitä solukosta. Ja noiskis sit se annetaan jähmettyä ja se puhdas peuran rasva. Sitten siihen sekoitetaan kasviöljyä painon verran saman verran ja tehdään saippua, ihan tuommoista käsisaippua. Olen kerran tosiaan tehnyt ennenkin ja tuli todella hyvää. No niin, siinä meillä on yksi erä. Yksi erä on tuolla jo jäähtymässä kylmässä vesihauteessa. Siinä on seuraava erä, niin puhdasta peuran rasvaa tuossa kattilan pinnassa. Kolmas ja viimeinen kulho on tuolla kiehutuksessa ja odotetaan, että se alkaa kiehua ja irtoa. Rasva irtoaa tuosta solukosta, niin sen saa siististi erilleen. No niin, täällä on vähän sitten taas edetty, niin siinä olisi nyt 3 kiekkoa. On siinä jokunen kilo, niin puhdasta peuran talia. Riittävän puhdasta. On solukko niinku pois. Niin tosta saippuan aihio. Ai. Jaha, ja saippuan teko jatkuu. Siellä meillä on nyt 1844 grammaa rasvaa. Lämmitellään. Siitä on noin puolet puhdasta peurantalia, puolet rapsiöljyä. No niin. Siellä on nyt sekoitettuna lipeät veteen. Tossa aina lipeä kaadetaan veteen, ei toistapäin. Se lämpii melko voimakkaasti. Tässä on suojalasien käyttö suotavaa. Kuinka lämmintä tää on. Tää on aika tuosta reilua kädenlämpöstä se lämpii voimakkaasti. Kylmään veteen laitettu lipeä ja meillä on rasva tässä sulamassa, niin avotulella antaa vähän aikaa sen siinä lämpeen ja katsotaan sitten ruvetaan hajustaa rasvaliuosta sit kun se on sopiva lämpöinen. Ja niin, meillä on kiehuva rasva melkein siihen. Sitten meillä on löylytuoksua, eteeristä öljyä, Euka menthol. Tätä ruvetaan tänne sit laittamaan ja katsoo miltä se haisee. Miltä se haisee sitten. Se tuoksu. Testataan. Lisää vaan. Otetaanpa sekaisin se tonne. Ja kokeillaan kohta taas, että mitä hän sanoo. Okei. Nyt meidän on eukalyptusöljy, tuoksuöljy sekoitettu tähän peurarasva kasviöljyseokseen. Kohta laitetaan lipeät sinne. Niin, siellä on lipeä liuos. Suojalasi, saa hyvä olla. Katsotaan, sulla ei ole suojalasella. Ja lipeä rasvajoukkoon. Ei rasvaa lipeä joukkoon. Näin päin. Sitten
saatanan huolellinen sekoitus. Suojalasit edelleen. Kannattaa pitää suojalasit silmillä. Helvetin hyvin tämä lipeä sekoittaa tänne rasvaan. Että se saippuoituminen on tasasta. Sitten tulee semmonen kiisseli. Se alkaa nimittäin nyt jo. Näköjään siitä tulee tämmönen kiisseli. Tuolla mulla on muffinssimuotteja valmiina. Niin kauhalla laitan, ihan annostelen sen niihin. Sen takia on puulevy tuossa alla, et penkin suojana. Koska mikäli tätä saippua liuosta pääsee paljaan puun, niin siihen palaa jälki saman tien. Sen tähden tää on suojattava toi penkki. Täällä on niin saatanan emäksistä olla. Toki tätä voi sisälläkin tehdä, mutta se on hyvä tehdä tämmöisessä niin sanotussa grillimajassa. Sisällä on elukoi, koira, kissa, niin se ei ainakaan metäise tämän liuoksen kanssa mihinkä tekemisiin. Tähän on netissä aika hyvät ohjeet tämän valmistuksen. Kaikki lipeän sekoituskaavat, kuinka paljon vettä tulee lipeän joukkoon. Netistä löytyy aika hyvät ohjeet. Laskurit olemassa. Ei ole kovin vaikeaa matematiikkaa. Tää on nyt toista kertaa kun mä tätä teen. Helvetin hyvin tällä lähti kädet puhtaaksi ja eikä kuivaa ihoa. Tää on siitä ihan mukavaa tavaraa kun tää on valmista. Kaadetaan muffinssimuotteihin tää. Saippua tässä. Siitä sitä tulee. Ja ihan normiformumuotitta formu, kun noit muffinssimuotit toimii. Alumiini kaikki semmonen, niin se ei kestä tätä lipeää. Se saattaa vähän taipua. Siitä tulee semmoista aika valkoista, kun se tavallaan jäähtyy, kovettuu. Ja muutamassa päivässä toi lipeä ja rasva muuttuu saippuaksi. Tämän kuuluu antaa niin sanotusti kypsyä noin kuukausi, niin se vaahtoo huomattavasti paremmin. No niin, meidän on kaadettu saippua kaikki muotteihin ja siinä se nyt jähmettyy toi niin sanottu saippuataikina. Ja tosiaan niin ton näköistä. Siitä jäähtyy, niin se sit tulee käytännössä aika semmoista puhtaa valkosta. Sitten kun se jäähtyy, niin tossa määrässä mikä nyt tehtiin, niin tossa on niinku 1/3 yhden aikuisen valkohäntäpeuran talimäärästä. Koska joku tonnen peuralehmä, se on helvetin talinerasvanen, kun ne otti talteen ne talit siitä ja keitti puhtaaksi ja siihen puolet rapsiöljyä joukkoon vielä, niin tulee yllättävän perkeleesti taikinaa. Tuossa on 1/3 nyt siitä, mitä sitä mulla on varastossa saippua aihioa. Kyllä tää on aika hyvä tollain niin viedä lahjaksikin jollekin tää saippua. Ja tää on tosiaan sellaista aika hellää käsillä, kun se on sillä tavalla, että kun teollisesti valmistetaan saippua, niin siitä yleensä eristetään semmonen glyseriini, mitä saippuan teossa muodostuu, niin se
eristetään yleensä ja käytetään käsivoiteiden valmistuksessa. Sillä glyseriinilla on tämmöinen niin kuin ihoa kosteuttava vaikutus, mutta niin kuin tämmöisessä kotisaippuassa, niin se glyseriinihän on tässä saippuassa mukana. Sitä ei sieltä pois oteta. Niin kaikki, ketä tätä on kokeilee, niin sanoo, että on niin kuin tosi hellä käsille tämä saippua. Että pitää kädet mukavan kosteana ja enkä nyt itsekään voi siihen vastaan väittää. No niin, nyt rupeaa näyttämään ihan semmoiselta, kun se varmaan se saippuan ulkonäkö sitten tulee jäämään. Eli se on niin kuin nyt jähmettynyt noihin muotteihin aika hyvin jo. Että tommonen valkoinen, pikkusen kellertävä sävy ehkä. Niin tuolta ne sitten käytännössä näyttää. Ja on täällä aika saatana vahva mentoli haju. Mikä tää oli toi? Hajuste, mikä tää oli? Euka Menthol, niin aika vahva haju on täällä. No, aiseepa se sitten varmaan käsissäkin, kun kreppesee. Mutta näihin näkyihin ja tunnelmiin niin täytyy palata taas jonkun muun aiheen parissa seuraavaksi. Ja pistää pätkä, kun täällä pestään käsiä joskus sitten noin kuukauden päästä, kun tää on valmista. Eipä siinä, kun nähdään ja kuullaan.